Se on tuulettaa vähän itselleen. Sen täytyy kirhoittavaa heti kun se on yksin tarhassa. Me et vaan tällä tavalla. Joo. Paremmassa tempossa tuolla, että hyppäis vähän pituutta eikä vain ylöspäin. Joo. Hyvä. Kaikki hyppäisi tynnyri, niin se vaan hyppäs korkeaan. No niin, mutta mä sit mieluummin esteen tahaa. Älä tuppa! Tätä väliä tarvitsee tuupata. Nyt oli hyvä. Hyvä!
kerran vielä. Jatka vaan. Paremmalla tempolla. Se riitti kolme. Okei. Saako tulla? No, seuraava. Niin paljon se turaa vielä tuolla kulmassa, että... Kuutala, eikä yhtään tuuppaa ole. Ihan rauhassa omalta. Ennen mä teen linjaa. Kuoditkin niin lähellä tuo ekalla. Ja vasen laukkaa. Mitä voi vaikka olisikin. Vasen laukkaa. Mä en tiedä, että mä jään vähän pois ladulta. Yeah.
Kokohan me tullaan kävelemään tuolla? Voit joo, siis toi tulee toi... Julia tulee vielä tuolta. Kuuri vielä uudelleen, jatket rattesta loppuun asti kuurille. Laita laukkaa. Vain ratsasta teet. Parempi. Hyvä, riittää.